Mä tiedän, me nähdään ne vielä ehkä joskus, mutta tietysti mua itkettää niinku ihan sikkaan. No niin, viimeinen päivä koulussa. Vähän kivaa. Niinpä, tai silleen ihan kivaa, koska täällä on niin tämmöstä. Mut joo, meillä on toi paloharjoituspia. Niinku, se, tai mikä oli semmonen kouluampuja, että meidän pitää mennä niinku... Pöydän alle. Pulpetin alle tälleen. Joo, meillä on historiaa nyt ihan pian. Joo, siis ja me ollaan... Täällä on tälleen piilossa, ettei kukaan niin, me ollaan keksitty uusi tapa selvittua tunnilla, kun me ei ymmärrä mitään. Me puhuu niin nopeasti sitä ranskaa. Joo. Ei me voida vaan istua siellä. Ei niin. Niin, Ansku otti Sassia vihon mukaan ja nyt me kirjoitetaan aina meidän... Nyt tehdään aina niin, sisarjakuvia. Niin, me otetaan Sassia keskustella ja nyt kaikki alkoi taas tulla tänne. Oh my god, mä en syy. Täällä on siis harjoitus. Pelottaa. Täällä on laitettu niinku noi tuolit. Me kuollaan. Jos me ei nähdä, niin oli kiva tuntia teidät kaikki. Ne on niinku elämä tai kuolema. Siihen loppuen lopuun. Nää muut ohi ja sitten nää. Jos on asia tälleen. Missä me ollaan nyt? Tari talosta, jossa ei saa se, sit mulla ei kokista. Ja pähkinöitä. Joo. Mulla oli kokista. Tää juttu ihan täynnä. Ja meillä oli ihan kauhean nälkä. Me syötiin nyt simsejä ja sikon. Ja nyt mä oon täynnä, mä oksen. Nää kerro mun tarinaa. Mulla on kauhean nälkä vieläkin. Joo. Mulla oli kokista tää juttu ihan täynnä. Joo. Sitten. Mä mietin, että jos mä tiputtaisin tän niinku, et ihan hirveet ois sitä. Sulla äkki ottaa se on se hirveä. Mä vaan äkki ottaa se. Aa, kato se voi helmi. Moikka. Nähdään taas! Hei hei! No niin, on no, myös nyt Saint-Tropezeen. Saint-Tropez. Yeah. Ja siinä me mennään nyt, ja täällä on sairaakuuma 24 astetta lämmintä ja me istutaan tässä ja odotetaan nyt, että päästään tuonne. Mustat farkut. Niin. Musta paita anskut. No joo, me ei nähdä enää tai ikin tätä harmittaa. Vähän. Koulu. Oh. Tää on niin outoa kuin toi. Niinku meidän ikäisillä, eiku meidän ikäisillä ei oo niinku mitään tai ehkä skopaa tälleen. Mut sit aikuiset on niinku mautoilla. Ja jotenkin ligieri ja näin satan eteen ja näin. Mut joo, me ollaan tää Saint-Tropez nytte. Ja me ei oikein tiedä, onks tää niinku se. Nyt, niin, et niinku onks tää se. Niinku oikeesti se. Niin. Me oltiin läpää silleen aluksi, et onks tää niinku, oltais kysytty, et onks tää se jo. Niin. Se ois ollu silleen, ei oo. No, mut kyllä tää on vision. Kyllä niin. Täällä on. Me oltiin tuolla. Tässä on Eva ja tässä on Lilu. Ja ei oikein näy, mutta... Okay. Joku vasta järveä vielä. Järveä! Mikä onkaan? Mikä lato? Järvi, se on meri. Ei saa olla se puska. Lepybo. Ja toi, nyt kello on. Pian puoli 8, me käytiin äskeisessä kaupassa hakemassa ruokaa illaksi tai nyt niinku syödään. Sitten pian meidän suihin, koska mulla on sairaan tunkkainen olo. Se matka sieltä tänne oli oikeesti ihan tuskasta ainakin aluksi. Sitten kun otettiin ikkunat auki ja laulettiin vaan tai ne oli oikeesti ihanaa. Täällä on oikeesti ollut niin kivaa, mä en niinku kestä tuon mitä lähtee pois täältä.
Että jos olisi teillä niinku mahdollisuus päästä tämmöiseen matkalle, että niinku menette sille toisten niinku kotiin tai sille niinku perheeseen, niin todellakin menkää. Siis mä olin aluksi vähän silleen, että joo, vähän jännittävää menen tälleen, mutta oikeastaan on ollut niinku niin parasta. Ja joo, mä voin näyttää, mitä mä ostin. No niin, eka mä ostin Sephorasta poskipunaa, koska mä oon tarvinnut oikeastaan poskipunaa niin kauan. Niin tää on just niinku täydellinen siihen, koska mä oon kattoin tätä niin monta kertaa aina, en ikinä raskinut ostaa, nyt ostin. Niin tää, missä on niinku tätä, tommonen, tässä on niinku ihanat värit, tässä on niinku tosiaan vaaleanpunaiset ihanat värit, niin rakastan tästä, tää on meidän sydänmuotoinen, niin tää on niin söpö. Benefitin niinku kulmakeelin, tämmönen ruskea, niinku sävysempi, niin tää on oikeesti niinku ihan sairaan hyvä. Sitten mä ostin Kiko Milanosta. Vaikka kuin halvan. Tämä maksoi 13 euroa mun mielestä, vai 15 euroa, en muista. Niin toi highlighterin, koska mulla ei ole oikeastaan highlighteria. Mutta tää on aika sama sävyinen, mutta oli niin halpa, niin ei voi kostaa. Nyt toi koira haukkuu tätä. Ja sitten mä ostin vielä siveltimen. Mulla on tuolta, mikä toi vaikka on nyt? Kiksistä, niin mulla on semmonen sivellin, niin toi... Tää on nyt vähän parempi, koska tää on vähän paksumpi. Tai et niinku noin, et se ei ihan semmonen tämmönen, vaan niinku vähän paksumpi. Niin. Jee, olemme menossa nyt tänne. Minne olemme menossa? Pizzaan. Mikä päivä? Ja kello on nyt 8. No joo. Tänään on itsepäivä. Mennäänkin Tylsää museoa. Saanko se tulemaan? Ei. Toi, herran sanoi, että se on ruskettunut. Ei, kovaa! Hillällä on upea kenkä, mutta paljon ei ole selkää. And your mom is coming. No niin, nyt me ollaan täällä Nizzassa. Ja toi, me käytiin äsken vessassa, maksoi 50 senttiä. Ja täällä on oikeastaan kuikuumaa, kello on vasta 10. Toivat mennään pian syömään, koska mulla on sairaan nälkä. Jee! Niin, ja sulla toijat. Ja mä en sairaanko enää, kun syöt jäskis ihan jäätävä. Tällaiset mustistikka. Mannisikka juttu. Meillä on ikua nälkä, me halutaan oikeesti ruokaa. Mitä sä olet? Patistis! Can I have a bite? Okei. You want one? Yeah. So good. Can I have a bite? No. Your face when you are hungry. Me ei piti mennä syömään shoppailemaan, vaan odotetaan kuinka odotetaan. Me ei päästäkään, koska se on mieleen, että sinne ei uskaa päästää meitä sinne. Jopa jumalainen valitettavasti. Mua oikeesti vähän pelottaa kieltämättä, koska mua pelottaa, että tänne tulee joku isku. Täällä on kuitenkin tämmönen iloinen musiikki. Niinpä. Mut mä mietin sille, että me oltiin äsken niinku puoli tuntia ehkä. Saatiin joutua kauppaan, mutta on kauhean kiire. Mä oltiin juostaa kaupoista kauppaa ja mä löysin Pull&Bearista pari juttua ja sit uudet NMD:t. Ja nyt meidän pitää oikeesti niinku juosta tyyliin ton. Mä en halua lähteä. Mä menin alle.
Täältä. Me lähdetään nyt pois täältä. Nitsasta. Varma. Mä hyvin sen moodi. Mä hyvästi ja tieskynoi. Mä tiedän, me nähdään vielä ehkä joskus. Mä tiedän, mua itkettää niinku ihan sikkaan. Tää on kauheet. Koska mun tulee semmosia kohtauksia, että mä en saa niinku henkeä. Koska mä oon noudattaa pinjaa. Se itkee. Mä oon noudattaa itse, koska... Mietin, jos sit luulee, että me itkettää sen takia, että me lähdetään täältä. Mä tekin toki itkettä. No joo, mutta mä oon jotta hirveet. Meillä ei voi olla noin rumaa. Nyt huiko huiko. Ella. Onko hyvä? Vielä. Kuku! Ah, bon! Mä sanoin, että me syödään heti, kun me... Mä haluan oikeesti maistaa. Ei. Maistatko sä? Maista. Maista. Joo, please maista. En mä pysty. No niin, me tultiin nyt syömään ja mä tullut sen salaatin, missä mozzarellaa ja avokadoa ja salaattia ja tomaattia ja helmi otti joku tommosee. Minkä tää on, en mä tiedä. Joku tommonen jogurtti juttu. Joo, siis tässä on ihminen, ketä unohti sen kassin äsken kahvilaan, missä on henkilökortti. Niin, et, ja toi ja, se lippu. Niin. Ja tää on siis sama henkilö, ketä unohti sen passin. Sinä lurjus! Dindirindirindirin, bad bad boy. Mä tämmöset housut, missä reikä. Yöhousut vissi. Joo, missä reikä. Sit mulla uudet aidaks äänemmeet. Villaset. Niin, niissä on villainen. Mulla on vähän hikoinen toi kengät. Sit mulla tämmönen Ginatrikoista tämmönen paita. Sit uusi karkkutakki. Yeah. Sit nyt lähdetään Suomeen. Luomivärei, jotka on varmaan levinnyt vähän itkusta. Niin, koska mä itkin. Aamutos. Nois hieno. Versace aamutossut. Niin, ei varmaan maksa vain tonnia. Ja tässä siis tää Versace liike. Joo, me käytiin äsken shoppaa edes. Joo, me käytiin äsken, mä ostin tästä. No niin, Ella näet suostuksessa. Okei, meidän pitää. Now we going! Niin, kato, kun mä oon kuvannut tänne, tää sairaan. Mikä on hieno kohta? Onhan tää koko alvi. Oottakaa. Ansku muokkaamassa. Ei, kattokaa, kattokaa, milleen toi kävelykin meni. Ihan sairaan hieno. C'est le jour.